Siis eihän sun pitänyt olla edes kotona. Oletteko te yhdessä? Ei siis, me... Minä itse asiassa tulin korjaamaan putkeen tuohon, kun oli mennyt aika pahasti tukkoon ja sitten vaatteet likasiksi, pakko käydä suihkussa. Kyllä selvästi ainakin jotain putkia on korjattu. Kuuluuko tämä asia sulle jotenkin? Joo, sitä vähän mäkin. Voisitte ehkä mennä vetää sitä limpparia jonnekin muualle, jättää sen pissin pois. Etteköhän te ole saanut jo ihan riittävästi yleisöä. Joo, nää bileis loppu tähän. Mennään jatkaa jonnekin, missä saa olla rauhassa. Sitä on niin noloa. Mä ihan tosissaan luulen, että se kämppä olisi tyhjä. Hei, ihan turha nyt murehit. Se oli jo viihdyttävää. Varmaan teistäkin. Eltsa muuten kävi joskus ihan kuuman Joonataniin. Sun mut siis pääs maaliin asti vaan. Mistä oikein puhuu? No mä ihastuin Joonataniin, just kun mä olin palannut Suomeen. Ja suutelin sitä, kun mä luulin, että se on homma. Ei mitään sen ihmeempää. Hei, oiskohan nyt aika mennä vaan kotiin? Tää illanvietto tais vähän kusahtaa. Hei, eikö me voitais mennä kellariin tai Mooseen jatkaa? Mä en halua mennä takas tonne. Kiitti, mut mä ainakin painan pehkoihin. Joo, mulla on vähän sama juttu. Hei,